Yes, voidaan lähteä life liikkeelle. Life is filled with disappointments and we are driving C-55 after all. Yep. Romeo 1, Romeo 2 Kilo, come check pysy. Over. Romeo 1, come check. Lentä, jos näet jotain kiviä tai jotain tällaista, niin ilmoittele ajoissa. Joo. Kuuluuko sinun ääni hyvin sinulle? Kilo 10. Romeos. Romeot liikkeelle vaan. Bravo, Kilo, come check over. Yes, we're on. Come check 5x5. Sitten vaan ilmoituksia Romeo-verkossa sitten sitä mukaan, kun tulee havaintoja. Romeo 2. Company, this is Kilo Lead. Form up on the road. In the order of march. Yes, back on the map. Out. Eli suoraan tässä. Tässä on tämmönen moniristeys. Eteenpäin vaan, niin isoa tietä lähdetään. Mä näen vaan puolikset. Okei, joo, mä tässä vaan joo. Isoa tietä, vasemmalle, vasemmalle, vasemmalle. Näetkö tien? Näkyy. Jes, tietä pitkin. Kilo, this is Alpha, Alpha is ready to move. Out. Sign. Kill copies. Let's get Bravo on point and Alpha. Just follow them once they are set up on the road. Over. Yeah, we all are bit. Let's put up to me. Jatketaan tien mukaisesti. Jees, ajan hidasta vauhtia, saavutaan kohta tuohon mäen päällä. Kyllä, Kilo, hidasti Charlie. Eteenpäin, kyllä. Send it. Charlie is now on the Kilo and Charlie. I have to say I hate these radios. Copy. Ajan seis. Jees, ampu alkaa tähdystä eteenpäin, mä oon tähdystä pohjaisen. Sain. Toivottavasti ei havaintoja. Jees, ajaja, paketetaan noin 10 metriä taaksepäin. Käännytään oikealle, mennään pois tieltä tuonne laakson pohjalla. Eli käänny oikeeseen ajosuuntaan. Sanotaanko semmonen 340 astetta. Oman vauhdin mukaan, eli niin hitaasti kuin vaan tarvii. Eteenpäin. Romeo 10. Romeo 1 ja 2. Romeo 1. Ilmoituksia missä 2. Päin liikutte. Aino seis. Kilo Bravo. Send it. Romeo Bravo 2. Is Lampas the road ready for kylässä. March. Teistä tällä hetkellä suoraan länteen. Kilo copies. Let's get the rest of the gang ready. I'm ready to move up. Over. Romeo 1. Sanction 27. North East 300 Charlie metriä. Ready. Aletaan tiedostella Objective 1 ja uniformisiin. Kyppä sai. Ale. Yes. Aja, Kilo motori, 7. Motori pois. Kilo lead. Conduct fire mission. Objective 1 ampuja fire jää for tähän Bravo. Kilo. Pohjoiseen, mitä näet. Ampuja mun mukana jalkaisin tiedostelee. Anteeksi. Ampuja jää Bravo, tähän ajan mukana. Go for Bravo. We're Oscar Mike 2. Bravo
BP1. Yes, eli me ollaan nyt tässä... Move contact, establish a uniform. Supply, support by fire on BP1, over. Westiin, noin 300-500 metriä. Copy that, Bravo, moving out. Metsäreunaan kattoo, mitä nähdään pohjoiseen. Firing objective 1, fire up HG, splash in approximately 80 seconds. Kuante, onko sulla kiikareita? Ei ole. Okei, okay, no tuut kuitenkin antaa mulle suojaa, että jos mä siellä on jalkaväkeä, niin pystyt suojaa mua. Nappaa sulta kamat. Kyllä, juuri näin. Se meidän kylä tulee olemaan tuossa meidän vestissä tän aukeen toisella puolella. Näkyykin noin talon harjat tuolla. Romeo 1, Oscar Mike. Romeo 1. Alfa. Siinä on objektiv ykköselle putoamassa tykistö about 80 sekunnin sisällä. Romeo 1, meillä on ensimmäistä havainnut objektiv ykkösen keskellä vihollisen kuljetusajoneuvoja. M113. Kyyppi sai. Ja siellä on miehistön kuljetusajoneuvo suoraan vestissä. Company, this is company lead. Mennään vähän tuohon pohjoiseen, enemy infantry or something detected at objective 1. Fire mission is Oscar Mike Bravo. Establish that support by fire position. Bravo, battle position 1. Out. Alpha, kilo. Se on oma tykistö. Charlie, kilo. Runs complete. Romeo 1, kyllä. Charlie, kilo. Romeo 1. Charlie. Move to hold miten position 1. Prepare to move towards Charlie. Battle putos. Position 1 on my order. Oliko se hyvin osumia? Charlie. Ei osunut ainakaan vihollisia, joita me havaitaan. Alpha, kilo. Alpha, establishing BP 1 in 30 seconds. Over. Copy. Romeo 2, complete on objective 1. Jees, mä en ainakaan näe mitään, niin mun puolesta lähdetään liikkeelle. Okay, jäs palataan vanulle. Romeo 20. Romeo 2. Sijainti ja tilanne. Romeo 2 törmäs vihollisen tiesulkuun Lambasoffin kylästä southwestiin 500. Pyritään tällä hetkellä Romeo 2 markkerille pellon läpi. Sit rep, over. Kyppi sai. I'm approximately junction 27. Yes, siellä on observing the objective, over. Junction 27, copy that. Jatketaan pohjoisen suunnitelman mukaan, elikkä... Charlie. Ajaja, käännetään ajaneuvo ympäri, ajetaan etelään tällaisen tielle, mistä tultiin. Leipzig, continue to Charlie. Battle position 1, right side. Let's move out. Alpha BP1. Onko suunta oikea? Suunta hyvä. Oman harkinnan mukaan vauhti. Kytostaan puu. Ota vähän vasemmalla. Jes, nyt mahtuu. Siellä on komppani, alkaa aloittaa hyökkäyksiä. Kilo Bravo. Go for kilo. Yes, suunta hyvä. We are engaging enemy infantry at objective 1. I have sustained one hit to one of my tanks. Over. Copy. Jatketaan tien mukaan. Otetaan vähän etäisyyttä noihin vihollisiin, ettei mennä ihan niiden vierestä. Ja sitten ajaja käännytään pohjoiseen, lähdetään menee metsän läpi kohti tuota seuraavaa tietä. Alpha kilo. Go for up. Eli vasempaa. Kyllä, tiukkulasen lähdetään ajamaan suoraan pohjoiseen. Activity over. Metsän läpi. Negative. Cannot really see outside the forest from BP1. Alpha.
prepare to move Charlie battle position 1 west southwest side. Provide flank security tubes west northwest. Alpha copies. Can I conduct already? Ja wait for Charlie to move the mistä ei ole puita suoraan pohjoiseen, osutaan tielle, se on helppo markki. Bravo kilo. Go, Bravo. Are you able to continue or how damaged are you? Over. One of my tanks has been hit, but there's no evident damage to it. I am able to continue. Copy. Probably lähdemme pohjoiseen suuntaan mukaan uniform ysiltä RP1:lle edelleen. Copy. RP3:lle. Kilo, this is Hotel 10. Send it. Toista. From Hotel 10, we have established MP at respawn area. Be advised, you do not have any way to transport personnel up to their vehicles at this time of day. Copy. MP, Romeo 2. Charlie, kilo. Romeo 2 tällä hetkellä Romeo 2 markkerilla. Tiet Romeo 2 on tällä hetkellä estetty, mutta itse eteenpäin vaan. Sierra 1 ja suuraan muuten kylä näyttää suhteellisen rauhalliselta. Pyritään saada parempaa kulmaa, jonka jälkeen jatketaan eteenpäin. Alta kilo. Soita myöhemmin, tässä on vähän tilanne päällä. Tie on meidän edessä noin 50 metriä. Go for Alpha. Charlie taking fire. Move to that previously mentioned position. Over. Yes, ajan saavutti jälle, käännytään vasempaan eli vestiin. Kilo 10, this is Charlie 15 and taking over Charlie platoon shortly. I think we have a Charlie 10 down at the moment, over. Yes, tien mukaisesti. Send again, over. Kilo 7, kilo lead. Mikä meillä on roe? Länsi-Saksa on hyökännyt meidän alueelle ihan vapaa tulee napaus, mutta tuossa... Let's have some contact reports. Ajaja, tää risteys edessä, käännytään oikealle. Sit rep, over. Kilo 1-0, this is Charlie 15, wait 1, over. Vasemmalla komppaneen käy taistelua. Seis! Paketus! Peruuta! Kilo 10, this is Charlie 15. Appears Charlie 10 is killed in action. His tank apparently smoking. I need... Tuli vihollisen tankki. Oli. Break. I'm gonna find out his situation and report back to you. Break. Yes, peruuta. I'm in contact with two tanks to enemy infantry at the village. No hard contact, over. Jees, sitten voidaan ottaa seis. Pitää tulla hoitaa itteni. Tarkistakaa, että ette haavoittunut tossa. Bravo kilo. Kymppi, Romeo 1. Jees. Käännä kuski ihan pikkusen oikealle, niin mä saan lähdetään pois sen. Go for Bravo. Ajaja, käännä meidät ympäri, lähdetään ihan Eastiin. Proceed more closer towards uniform. One, keep firing on enemy targets on that area. Do we have enemy infantry or target? Vihollisen taistelupanssari vaan on uniform 9 pohjoiseen tiellä, suoja-objektiive 1 pohjoispuolen. Unclear. I'm looking at uniform 9 here. Uniform 9 pohjoiseen 100. No confirmed targets there. I'm advancing towards CRP uniform. Be advised, I've lost the commander of one of my tanks, but I'm still able to... Kakkonen liikkuu tällä hetkellä kohti sierraysia, ja sieltä pyritään päästä A-serkuustaville. Se oli sit tärmäksestä, ajan seis. Kyppi. Lähetään suojaa ja korjata. Joo, ootteko haavoittuneita? Send it. Lähkkä kunnossa. Well, although we have requisitioned yes. Kilo 15 salt tanks for use as the troop transport. Eteenpäin 50 metrin, sielläkin käännytään vasemmalle pohjoiseen. We can carry personnel to the front now. Copy. Vähän kyllä kuumatta tuo taistelupanssari vaan.
No, sekin kuitenkin tämän meidän äänen kuulee ihan hyvin. Jees, otetaan seis tähän kukkulan päälle. Nyt seis. Moottori pois. Onko täällä tulkittaja? Autossa on. Jees, yritetään korjata tää vehe. KMT kattoo, et onks kondiksessa. Bleeding lost on blood. Joo. 10, this is 15, kilo 15, I'm reasonably safe now, restate the fire mission. Uniform 9, northwest, 50, 100 meters, mulla fire for effect, 5 rounds. Uniform 9, northwest, 50 to 100 meters, fire effect, perfect, copy. Company, be advised, enemy armor detected, uniform 9, northwest, along the road, assumably, over. Eli, Lenkka, ota se tulkintus ajoneuvon inventorista. Alfa, kilo sit rep. Ja kokeile, jos saatais korjattua tää. Koo, miten sä saat hoidettua itses varmaan? Ja no tossa ei koko kropassa ei näy sitä kohtaa missä on, mutta täällä on joka paikassa bleeding lost on blood. Mä hoidan sut, sulla on oikea jalka ja vasen käsi. Jees, mä sidoin sut, ei vuoda enää. Kilo, alfa. Interactions menossa, ei oo korjaus. We need medicin kilo, alfa tänne. Jatketaan, suunnitelman mukaan. Commander's wounded. Kave. Kilolla, firing northwest, uniform 9, 6 rounds. Lähdetään pohjoisen metsän läpi, sieltä tulee toinen tie vastaan. Otetaan siitä ja mennään RP1. Eli näin suoraan. This is Autotent Center. Suoraan pohjoisen. Lenkka kyydissä. Reveli kyydissä, kaikki kyydissä. Toolkit on takaisin auto-inventorissa. Voisin tässä ajalle sieltä katsoa, mitkä nämä asetukset on täällä. Bravo kilo. Go for Bravo. Fire three high explosive towards objective compound. Copy, get this company using our firepower. Charlie, kilo. Joudun pakittaa liian nopeasti. Joo, no ei se ihan oikein siis. Parempi kuin se, että vaan luomaan meitä. Joo, minun otan sen kun on tullut granaat. Mä ajan vähän kovempaa tää aukeen läpi. Joo. Aukea on tosissaan Sniper Hillistä suoraan länteen. Itään, noin puoli kilometriä. Jos otta kartalla. Splash. Onko tää muuta? Kilo, this is Sarviten. Send it. Respawning and checking is my tank still repairable with hotel. The Charlie 1-5 will continue leading the platoon as long as I don't have my own tank. I believe your tank is a complete loss, over. Copy that, we will check it. Jees, aja käännytään vähän enemmän vasemmalle, eli suoraan northwestiin tästä, siellä näkyy toi tie. Mitäs se kivi? Kilo Bravo. Send it. We have engaged one times M13 around TRP uniforms and are firing at the suspect points in objective 1. No enemy contact at this time, over. Copy, prepare to move towards uniform 1 area west side. Käännetään sitten vasemmalle, eli eteenpäin tielle ja käännetään vasemmalle. We'll see if Romeo we can get the moment back from this. Viholliseen. Tullaan RP1 ja tiedostellaan se tie etelään siitä. Romeo 2, Sierra 8 liikkuu Reconvoit 2:lle, ei kohdattu vihollista. Kilo, alko. Sätet kilo. Hold that many. So where we go on? Ja sen on, että tässä tiellä jatketaan länteen, kunnes tullaan tuohon risteykseen mukaan RP1. Alfa, this is Hotel 10. Siitä tiedustellaan etelään, jos siellä on lisää niitä vaunuja. We are south from CVB1. Hotel, this we are currently at Charlie BT1, we will come to you for it.
Copy. Ja sitten hidastetaan. Ajoneuvo seis. Ampuja täystys tonne northwestiin, jos siellä mäen alla näkyy jotain. Täystelen tänne pohjaseen. Sain. Bravo kilo. Go for Bravo. Execute last mission. Uniform 1, west side. Try to keep friendly company on your back side. Katon nopea ulkopuolella. Copy, Bravo 1, Oscar Mike. Kymppi, kakkonen. Ten, this is 15. I can't seem to get into any tank now, so I will try and position some vehicle to follow behind the company. That's interesting. Well, congratulations, you are only infantryman now. Ah, väärä hälytys, ei tää ollutkaan tota... Joo, se risteys on vähän enempää, jatketaan vaan eteenpäin vielä. Tässä oli kinttupolku, mutta se tie näkyy tässä meidän... ...edessä. Ihan oikealla hudeilla ollaan. Company, this is Kilo Lead. We'll continue along our initial attack route towards COI DP1. Bravo is now on point. Aja, näetkö risteyksen? Kilo. Over. Näkyy oikealle. Jees, käännytään vasemmalle, lähdetään etenemään hitaasti. Kyllä. Alpha, kilo, sitrap, over. Täystystä vaan eteenpäin, jos täällä on lisää nyt vaunuja. Alpha is still at Charlie PB1, we are trying to get our PO back. Copy. Tää on tohon mäen päälle, jos ei nähä mitään, niin sitten ei turhaa leikitä tulolla. Bravo Kilo, communicate to us once you reach Uniform 1, and if you have active engagement, over. Tästä oikealle kulkusuunnassa. Joo, mä näen, koska mä oon sit tiellä. Bravo, this is Charlie. Joo. Go for Bravo. It was Charlie behind you at Charlie EP1 and reconning west and north, over. Copy. Kilo, Bravo. Send it. My current location is approximately in middle between Uniform 1 and Uniform 2 at the field north of the buildings. Yes, I got done. Seis tähän. North at the moment. Seis, seis, seis. Bravo at Uniform 1 and 2 line Ampuja facing north. Jättähystä. Copy. Aja ja mun mukana tehdään jalkatiedostelu tämän päältä tuonne etelään. Kymppi, kakkonen. Charlie, kilo. Kymppi. Kymppi tällä hetkellä kattonut Romeo. Korjaan RP2, ollaan tällä hetkellä Uniform 8, 200 metriä länteen. Tarkkaillaan tällä hetkellä Objective 2 ja India 1. Esimerkiksi taistelupanssarivoima, jossa etelään tässä meidän tiellä, vahvistetaan sen. Ei sieltä tällä hetkellä, mutta ilmoita eteenpäin, että Recon Point 2 North-Westin johtava tie on tällä hetkellä estetty, että sinne ei pysty ajaa. Move eli out tällä to AR-kustalle on ainoa reitti länteenpäin North and Northeast, watch out for Sniper Hill. Mikä tie on? Elikkä Recon Point 2:sta northwestiin johtava pieni pätkä, se on tällä hetkellä estetty, and northwest, watch out Sniper Hill. Copy, over. Bravo will be on your right and behind you, over. Charlie copies and Charlie's Oscar Mike. 15 yes. Has now acquired transportation, I will follow behind the company. Yes, ei näy mitään muuta. Katsotaan toi rinne tohon vestiin, jos siellä on jotain. Komppani edelleen taistelee ton Objective 1 eteläpuolella. Ei näy mitään meidän vestiä. Reko 2, kymppi. 2. Mitä siellä tarkalleen on? Pystyykö sitä koukkaamaan sitä reittiä ollenkaan? Tarkka sieltä, me ollaan suunnilleen sitä hillistä suoraan. Vielä ei ole mennyt katsoa junction readyä. Tullaan tekemään se muutama minuutin päästä. Vauna oli jossain tossa. Tällä välillä nyt ei ole mitään, sen tietää. Mutta itse Aser Gustav on täysin vapaa vihollisesta. Aser Gustav. Kyllä, vapaa vihollisesta. Kymppi.
Jees, jatketaan vähän eteenpäin vielä. Luonteita tää vuotaa vielä jostain. Joo, se on jalka on taas. Romeo 2, niin selvitä junction red reitti ja junction red 2 reitti. Kuutti, tarkkaillaan vielä hetki, objektiivi 2 on kälkeen palata. Kilo Bravo. Jees, tyhjä on, lähdetään takaisin suorittaa seuraava tehtävä. Alpha, Kilo, inform me when you're ready Romeo to move out. Over. Romeo 1. Kilo, Charlie. Pystytkö selvittämään reitin RP in position Echo Point 3 100 meters from Papa ASL 1. London over ja siitä and tonne Overwatch objective established kakkoselle. To Sniper Hill and Northwest over. Romeo 1 sai reitti Echo Point 3 Kilo. Papa 2 Papa Copy 1 that. Objective 2. Lähdetään suorittamaan. Alpha, Kilo. Stand by, just got up, I'm in shot. Copy, inform me when your platoon is ready to move out. Ei vihollishavaintoja, siellä on se yksi vaunu edelleen. Käännetään ympäri ja lähdetään sitten pohjoiseen tien mukaisesti. Kilo, Bravo. Send it. I'm currently east of ASR London marker, serving north. We can see the buildings at India 1. Over. Copy. Maintain overwatch for that. Let's get Alpha moving out and on point as soon as possible. Kilo moving to Uniform 2 at this moment. Out. Otetaan vähän hitaammin. Aja tähystys eteen. Kilo, this is Hotel. Alpha Commander is now up. I will transport Charlie back to base so they can... Perutus. ...and return the fight now, over. Kilo, copy. Kymppi, ykkönen. Kymppi. Romeo 3 on vihollisen T-vaunu. Peräytään. Bravo, Kilo. Bravo. Toista push through Charlie Koi. RP3 vihollisen T-vaunu liikkuu itään tien form a line facing north. Watch your left and right flank. Vihollisen T-vaunu. Kyllä, vihollisen T-vaunu RP3 copy. Liikkuu tien mukaisesti itään. Yes. Otetaan seis tähän. Onneksi on vaihtohousu tuolla mukaan. Itäänpäin, siis sitä motoria pitkin vai? Kyllä, liikkuu itään motoria pitkin. Me siirretään itsemme tonne metsään ja aletaan seurata, jos Kilo, tehtäisiin siirtyä. Kilo, Alpha, fill me with the plan. We are currently south of Charlie PP1. Ajaja, käännytään northeastiin, lähdetään metsään. Otetaan siellä tiedosteluasemat, katsotaan mihin se vaunu menee. Alpha, company is moving now towards Koi PP1 Hill 18 line. Charlie is in part of position ASR London. Alpha, get your guys moving towards Koi PP1, take the left flank, watch for west. And prepare to move towards India 2 if possible. Over. Copy that. And how do we conduct this company movement towards north? Over. Bravo is in a support by fire position at Koi PP1. Over. Kymppi, kakkonen. This is Charlie, I'm supporting the advancing tank yes, to from Hill 18, over. Mennään tohon northiin, aletaan tähystää tätä moottoria. Ei ole vielä päästy Junction kakkoselle, ollaan ainoastaan katsottu Junction ready. Mennään kohta kakkoselle ilman täysyksiä siitä. Tossa on moottori pois, että ne ei kuule meitä. Vähän contact reports people so we can get indirect fire on the enemy. Yeah, Kilo, this is Bravo. We are engaging enemy at around India 2 marker.
One tank destroyed, some infantry around it, over. Kilo copies. Kilo 7, tässä on myös se, että jos se voi teoriassa kiertää ihan tuolta idän kautta ja tulla tätä metsätietä tuohon meidän taakse, jos se tulee, niin me kuullaan se vaunu. Kilo 15, kilo lead. Kilo 15. Eikä ne näe meitä. Fire mission India 3, suppressive, over. Fire mission India 3, copy. Lähinnä jos me ei havaita sitä, niin me voidaan sitten yrittää tätä riskellä mennä tuonne pohjoiseen, koska me täälläkään koko päivää haluta olla. Vaunu havaittu, se on edelleen tuolla pohjoisessa. Eri northeast suuntima noin, mitäköhän toi olisi, 50. Joo, ääni kuuluu. Toi on kyllä nyt kuljetuspanssarivaunu. Kai itseasiassa hankala kyllä sanoa. Kilo 15 firing on India 3, 10 rounds HE, delayed 5 seconds between splashes, ATA 80 seconds. Eli se on suunnilleen tuossa kohtaa. Company, this is kilo lead, be advised. Romeo RP3 area, there has been detected enemy armor heading east. So let's be mindful on Sniper Hill for enemy flanking tanks. Over. Kymppi Romeo 1. Toista. Romeo 1, meillä on edelleen silmät siihen vaunuun. Alpha, kilo. Se on ton suurimman kaupungin eteläpuolella. Alpha. Haluatko, että jäädään tänne havaitsemaan ja Oscar Mike at this stage? Over. Edellistä määrättyä tehtävää? Well, I guess how I am. Over. Eli vihollisen vaunu RP3:sta eastissä olevassa kaupungissa. Kyllä, tuossa moottoritiellä, sanotaanko noin 500 metriä tällä hetkellä RP3. People keep the flow of information. We seem to have cannon fire directly in front of us. Correct, Charlie and Bravo seem to be in contact. No eyes at this moment, trying to find it. We'll inform you in a minute, over. Kyllä, ei muita havaita. Copy that, Flash. And fire is roughly coming from north, west from hill 18, over. 70 Romeo 1, copy. Meillä on vihollisen kuljetuspanssarivaunu to assist us on this matter then. Out. Toista. Vihollisen kuljetuspanssarivaunu saapui moottoritielle RP3 itään 300. Ortista. Joo, tossa on kuljetuspanssarivaunu. Tuli joku niinku kuorma-auto tai joku. Ei ollut mikään raskas. Alpha at uniform 2 moving towards north. Tossa on M113 tossa moottoritielle meidän pohjoiseen. Copy. Be advised, Alpha, we seem to have some sort of tank contact to the northwest. Copy. Ykkönen. Kyppi. Lähetä. Kymppi, lähetä ykkösellä. Oliko se rounds complete, I will fire 5 more. Oliko se, siis se kuljetusvaunu sen vaunun kanssa samassa läjässä? Ei pidä vaunu edelleen paikallaan moottoritiellä noin 500 itän RP3. Kuljetuspanssarivaunu ajo kaupunkiin. Eli se on siellä kaupunkiin. Kilo, this is hotel. We're back at base, ready for new missions. Good design. Pyydän ohjeita hieman havaitsemaan, vaikka yritän limittamaan näiden läpi. Copy that. The company is at this stage in a light contact to enemy forces towards objective 2 and India 9 line, essentially. Panssarivaunu edelleen tuolla. Kilo 15 firing 5 rounds on India 3. Splash 70 seconds. Odotellaan ohjeita, että haluuko ne, että yritetään hiipailla tonne eteenpäin vai järjestetään. Alpha at Koi PP 1 South 100. Do you want me to push? Kilo, this is Charlie. Roma 1 standby. Send Alpha, over. Alpha Koi PP 1 South 100, ready to go, over. Copy, maintain position for now. Charlie, send it, over. Charlie in contact and MBTRs roughly uniform 8, over. Yes, that's. Okay. Mä oon täällä. Alpha taking enemy indirect out. Odottelen komppanialta päätöstä, haluatko, että me jäädään tänne havaitsemaan vihollista vai yritetäänkö livahtaa noin läpi tonne pohjoiseen? Joo.
on havaittu. Siellä on edelleen se TV on edelleen paikallaan tuolla tien vieressä. Charlie, kilo. Kuljetusvaunu aikana kaupunkiin ja havaintoa sen jälkeen. Astiin. Kilo 15 splash. Kaupunki nimeltä Astiin vai? Kyllä, Astin kaupunki. Se on vaan... Oli noin pienellä toi nimi, että mä en nähnyt sitä. Alfa kilo. Alfa just observed friendly tank taking hit at Koi PP1, observing where that round came from. Over. Copy. Engage enemy targets. Let's hold up on that movement to India 2 then. Over. Tämä komppanin eteminen tonne ekaan vaiheeseen on yllättävän hidasta. Siellä on vaunoja räjähtelee suuntaan ja toiseen. Kymppi, kakkonen. Kymppi. Kakkonen suorittanut tällä hetkellä Red 1 ja Red 2 tiedustelun. Niitten väli on tyhjä. Yritetään katsoa tuota Mike 7 niiden eteläpuolella, että siellä ei ole mitään ylläripyläreitä odottaa. Kymppi. Kilo 15 rounds complete. Romeo 1, kymppi. Romeo 1. Jos osaat sanoa tarkat koordinaatit niille vaunuille, niin tilataan tykistöä niiden päälle. Alpha contact, PP1. Jos Romeo 1 on mennyt yhteys T-vaunuun, meillä on edelleen yksi kuljetuspanssarivaunu tuolla moottoritiellä, noin 600 itään RP3. Kymppi, kakkonen. Kymppi. Mike 7 pääosin tyhjä, ei mitään ainakaan voimakasta viholliskosketusta. Jatketaan kilotti Recon Point 6. Kymppi sain. Lenkka tsiikaa, että onks tota, vuotaaks mulla taas jalka. Katsotaan. Käsi vuotta. Nyt ei voida mitään. Mikähän toi nyt oikein sitten olis? Pystyin laittamaan itteeni morfiinia ja kaikkea muuta huumaa vaan, mutta ei ollut pandake. Alpha 1 vehicle down. Romeo 20. From the north-northwest of PP1. Romeo 2. Kilo kapasi tätä tällä. Tilanne on vielä sellainen, että ei siinä ole vielä vähän aikaa olla liikkumassa siihen suuntaan. Se on tullut laittaa sitä. Kymppi ykkönen. Kymppi. Mä oon vaan alkaa harvoimaan sitä vaunua tykistellä. Siirrykö tonne tulitukeen? Joo, jos sano siihen tuli tukeen suoraan, niin ei tuu rikki näistä puhelinta. Kuitti. Kilo, Charlie has lost its Charlie 1 driver and Charlie 2 is not responding. Charlie 1 is still in the fight. This is Romeo 1 in first partner. Kilo, copy. Your location is ASR London Uniform 2 line. Over. Copy that, Romeo. This is Kilo 15. Our location is pretty much exactly at Cold Romeo Bravo one. We Papa 1 marker. Location of one enemy vehicle. We are engaged with the enemy. About 200 meters west of RP3. We are ready to provide 10 Uniform 8. Uniform 8. Enemy vehicle. Stand by, Romeo. Jees, kokeillaan räjäyttää tuota yhtä vaunua tykistellä. Kokeilit korjata tuota meidän vehjettä. Joo, kokeilen se. Romeo, this is Kilo 15. Ei ole tullut sellaista valikkoa, mistä on korjattu. Romeo 1, Creed 0, 6, 7, 0, 0. Break. 0, 4, 2, 5, Bravo. 0. Kilo. Over. Romeo Kilo 15 reading 0, 6, 7, 0, 0, 0, 4, 2, 5, 0. Good Creed. Kymppi, kakkonen. Kymppi, kakkonen. Jees, nyt on tilattu tykistöä ton vaunun päälle. Me yritetään tarkkailla, jos se räjähtäisi siitä, että päästään liikkeelle. Alpha has destroyed one enemy tank.
Kilo copies. Bravo, Kilo, sitrep, over. Romeo, Kilo 15, firing one round at your coordinates. Give fire correction. Dispatch in 7-0 seconds. Romeo 1 copies, we will observe. Kilo, this is Charlie 10. Send it. Charlie 10 coming to näettekö te mihin Koi, Papa 1. And situation with my platoon is that Charlie 1 has lost its commander and Charlie 2 is unknown situation at the moment. Näettekö te mihin toi tekistö osu? Mä en havainnut mitään osumaa. Company is engaging towards India 9 and assumably towards India 1 at this stage. Alpha is strongly in the fight and we need to ask Kilo, what Bravo is doing. Kilo, this is Romeo 1. We did not observe this plus. Bravo, Kilo. Stand by, I don't think the splash has come yet. Hotel Kilo, Hotel Alpha correction. Yes, KMT, tuu tähän mun kaveriksi tähän sitä northeastiin, jos näin. We need medic Rome and repairs, Kilo 18, south 100. Northeast. Copy, medic and repairs, hill 18, south 100. Mä en vaan nähdä ton. Affirm. Osaatko osoittaa mihin se osu suunnilleen? Hotel Charlie. This is hotel, send it. En. When you have time. We have at least one squad, tank commander at the respawn, waiting for pickup. Hotel copies, we will return fully to base and pick up respawners, then we'll head to hill 18 for repair and medical. But the target is currently moving. We are not expecting further fire missions for now. Copy that. Bravo, Kilo. Kymppi ykkönen. Kymppi. Jees, vaunus säikähti tykistyä, lähti liikkumaan tota länteen moottoritietä. Näytti olevan tota panssaritornitajuus kiinni siinä mallia M113. Eli RP3 liikkuu tällä hetkellä länteen moottoritietä. Menetettiin näkyvyys. Kymppi sai. Hyvää työtä. Jees, mä... Vaunu lähti pois, joten me lähdetään liikkeelle. Eli ajoneuvo on nouse. 1-5 ampeja, mutta tarvitaan Arti and Koi Papa 1. I advise everyone to take back 100 meters at least. Et lähdetään ajat tonne RP3 karskisti ja nyt sit konetykinkaan herkkäin. Jos törmätään siihen uudelleen, niin se on pakko ampua. Kilo. This is Hotel Sunday. This is Bravo 10, I'm back in command of my platoon, over. Revel kyydissä. Situation, over. Our position is east of hill 18. We are observing north. Over. Do you have any contact at this time? Over. Not at this time. Over. Strength of your platoon. Over. Three vehicles. Full strength. Over. Peruuta. Mutta vähän oikealle. Näetkö noin kaatuneet puut meidän edessä? Hotel Alpha. Jees, aja ja aukean yli suurinta mahdollista nopeutta. Mennään ton tien kautta, tossa on toi oja. Eli mene vähän vasemmalta. Hotel Alpha. Mennään tien mukaisesti. Sitä jatketaan suoraan pohjoiseen tonne talojen sekaan. This is Hotel Summit. Alpha needs of repairs and medic at Hill 18 Forest. How copy? Over. This is Hotel, we are on our way. We picked up some respawners and we'll be heading there shortly. Bravo, Kilo. Mennään tässä kaupungin läpi tänne pohjoiseen metsiin piiloon. Bravo, Kilo. Bravo. Establish a line from Uniform 8 towards the north. Jäädän vasemmalle, että tässä on cover kaistia. Towards our west as well. Copy. Do you want me to move to Uniform 8 and cover north? Over. Affirm.
Copy that. Oscar Mike. Jos täällä näkyy JV:tä niin kuin vihollista vai oma? Vihollista. Omat tuo edelleen tuo ensimmäisen tavoitteen läheisyydessä. Kilo, this is Charlie. Send it. I'm soon pulling strength and location around vasemmalle, 18 and vasemmalle. Southwest of it at 200 meters. What do you want me to do? Prepare to move towards India 2. Destroy enemy contacts if any at India 3 and junction 20. Copy that. Bravo will be on your left, Uniform 8 facing north, hopefully covering to the west as well. Copy. And Alpha. Yes, omat alkaa nyt liikkua kohti seuraavaa tavoitetta. Ajaja, käännytään vasemmalla 90 astetta, lähdetään tänne metsään tämän aidan jälkeen. Copy that. Eli käännytään vasemmalle ja lähdetään suoraan pestiin tästä. Alpha is repairing and holding hill 18 at this moment. Jatketaan pestiin niin pitkään kunnes saavutaan pienelle tielle. Jees, ei oo mitään pahaa edessä. Ah, tätä ei voida sitä ajaa läpi, eli peruuta. Ja kierrä oikealta. Jees, hyvä. Jees, edessä 10 metriä kivi. Suosittelen, että kiertät vasemmalta. Alpha, this is Hotel. I'm on ESR London, yes, south of Hill 18. Where's the tank that needs bearing over? We are in the Hill 18 forest, just south east of it. Copy heading there. Ei pitäisi tietää, että me ollaan täällä. Mutta koskaan ei voi olla varma. Peruta. Peruta vielä, otetaan noin 20 metriä taaksepäin. Kattokaa, että te on haavoittuneita. Kymppi, kakkonen. Kymppi. Kakkonen palaa maikkuun toselle, tarkkaillaan sieltä. Jees, ajaja, lähdetään vasemmalle. Kierretään tää tuolta vasemman puolella tää koko rotisko. Elikkä vielä vaan. Kymppi sai. Jaa, nyt suoraan. Ykkönen kymppi. Ykkönen. Mikä teillä on tilanne? Kierretään RP3 tuolta pohjoisesta, saavutaan kohta papa kakkosella. Joo, kymppi sain. Ei vihollis havaintoa Astin kylässä. Yes. Joo, hyvä. Pesti vaan. Sen läpi karskista. Mutta vähän vasemmalle. Hyvä. Jes, ampuja sit vaan täystystä eteenpäin. Charlie, platoon ready for advancing. Yes. Did kill the ajaja 6, tossa on kivi edessä, otetaan tuota taaksepäin. Bravo platoon is in position around uniform 8. I have also a problem reaching kilo. Tota nyt, näetkö? Most likely kilo edessä vasemmalta noiden isojen puiden läpi. This is kilo 15, I'm still up, I'm currently being treated. I have no calls with 10 as well. Copy that. Avi,
okay to proceed. The Bravo is now ready to support and Charlie is ready to move on India 2. Jees, hyvä. Ja Vesti. Joo. Eli nyt tultiin tohon Papa 2 tielle, nyt ylitään tää aukia tonne Papa 1 puolella. Waiting for your approval, Kilo 15. This is Kilo 15, go ahead. Copy that, Bravo, provide us some support or are you now shooting some enemies? Kilo lead back on station. Alpha, sitrep, over. Okay. Bravo, yes, cover us and olema Charlie will move on. Mäkin johtaa tänne Papa ykkösellä. Ottanut kartalla. Toivotaan. Eli aja joo eteenpäin tästä mäen yli. Tässä on tie noin 15 metrin päässä edessä. Alpha, kilo. Alpha. Hyppi, ykkönen. Situation. At hill 18. Repair one eteenpäin. Vehicle, otherwise I'm 100%. Jees, tulemme tielle, nyt käännytään. Bravo, SSS. Kilo. Bravo. Olemme ajanut tien päällä, käännytään 11 asemalle. I'm at Uniform 8, observing north. Two tanks, over. That's sitten Charlie. hitaasti. Tähitään tähystään. Ampuja tähästysasemalle, tähystän eteenpäin. 10 is at the assembly area, I'm walking towards the battle zone, hopefully hooking up with my tank. 10, Charlie, kilo. Charlie now at India 2 forest, starting to observe India 3, some infantry shooting towards us from the village. Kilo 15, kilo 10. Kilo 15. Kilo 10, over. 15, some. Fire mission, India 3, India 4 area. Let's suppress the bastards, over. Copy, firing India 3, India 4 area. Alpha, kilo. Alpha. Say, Oscar Mike, over. Kello 15. Jees, aja ja käännämme ympäri, lähdetään takaisin Eastiin, tossa oli teivaava. Sitten nopeaa toimintaa. Käännät ympäri itään tien mukaisesti suurinta mahdollista nopeutta. 10-1. Kilo, Bravo. Kilo. Am I clear to advance? Over. Yes, voidaan hidastaa vauhtia. I'm still at Uniform 8. Should I advance? Over. Me kierretään Papa 1 siellä pihollisen vaunu. Eli jatketaan pohjoisen tien mukaisesti ajan. Do you have eyes on along the Uniform 8 road due west? Over. Yeah, we do. Over. Can we follow the road? Over. Due west. I guess so. I don't see any enemies there. Over. Kakkona. Lähetä. Oletteko tallettaneet erään? Siis. Whatever enemy you can at junction 2-0. Tässä on ykkönen, me oltiin mennä Papa ykköselle. Se on vihollisen teemalla, kun käännyttiin pohjoiseen. Kierretään tuolta ASR. Disengage from this area, head towards junction red. Not at my orders. Over. Toista Romeo 1. Romeo 1, vihollisen taistelupanssarivaunu, Papa 1, Charlie, itään 100 tiellä, tähystää etelämpään. Eli se tähystää sitä... Mitä tietä se tähystää? Siis tähystää sitä pikkutietä. OP 1, eli vihollisen panssarivaunu, Papa 1, itään possible. Tiellä, tähystää. Enemy tank, north, 1000 from our location at India 2. Going to engage. Yes. Ajaja, käännytään vestiin, mennään tästä metsän läpi. Kilo, copy.
Kymppi, kakkona. Kymppi. Kakkonen tällä hetkellä toteuttaa Alpha India 2 West Maikkutosen ympäristöstä pientä jalkatiedustolla. Palataan 5 minuutin päästä vaunulla. Do you have any eyes on targets over? Joo, no, kymppi sen. Negative over. Alpha. Hyvin sä oot saanut kyllä spotan. Ajetaan päin, Alpha. Niin ei tässä mitään muuta ole. Bound towards India 8, 20. Tai ei se mitään, vielä Bravo. Ollaan elossa ja ollaan vielä eteenpäin, niin sitähän täällä ollaan tekemässä. Just Bravo. Jees, ajaudutaan seis tähän. Head north, India 2, left Ottaan side, off Charlie, over. Copy, Bravo, moving out. Jos avatte karttanne, niin me ollaan nyt suunnilleen tuossa kohtaa MSR Berliin ja ASR Bremenin välillä. Tankki oli Papa ykkösellä. Me oltiin tossa tiellä. Ajattiin tonne pohjoiseen. Kiertään täältä takaa. Alpha destroyed one Lambert, India 6 North. Infantry at junction aukeeta, 20. Ei kuolla, kun yletään toi kohta. Bravo kill. Eli tehtävä on edelleen tiedostaa Bravo toi kill. Road Bravo. Crew, elikkä meidän pitää ylittää tästä aukea tonne Papanevoselle. Alpha towards junction 20, Delta 1, forward if you need to. Over. RP5 merkit haltuun, katsotaan. Copy, Bravo is on the way. Jees, ampuja, onko havaintoja? Ei havaintoja. Sama. Itse asiassa toi on hyvä paikka. Ajaita moottori pois. Ampuja jää tähystä länteen. Ajaja mun kanssa tähän pieni jalkatiedostelu tuohon etelään. Alpha kilo. Alpha junction 20, observing towards west, no enemy contact. Copy. Yes, Bravo meidän kilo. Bravo. Edessä näkyvä tie. Push no further than India 6, maybe India 5 line. Face towards north. Kolme merkki nähään tossa noi tiet. Copy, we are currently at India 2 line, observing north. Ei näy tuolla aukeen toisella puolella onneks mitään. Kilo, Charlie. Send traffic. One enemy tank, destroy it near Papa 1. And some enemy infantry spotted near India 3 area. Yes, Papa 1 vaan tuhottiin just. Copy, kilo 15, hyvä kilo lead. Meillä. 15. Do we have rounds complete on India 3, India 4 area? Over. Confirm. Käy. Joo, käy vaan. Rounds are complete, yes. Ollaan tässä sen aikaa. Alpha bounding towards India 7. Copy. Alpha move no further than India 7. Kymppi ykkönen. Then this is 15. I have 63 HE rounds remaining. Copy that. Kymppi. Papa 4, Papa 3. Ei vihollishavaintoja. Me jatketaan tonne länteen tiedustelemaan. RP5, Delta 1, Delta 3 merkkejä. Papa 4, Papa 3. Charlie. Kymppi sai. Your strength over. Full. 60 uusi tieto vihollisen kuljetuspanssarivaunu MSR Berlin. Our junction red, junction red 2 route is feasible at this time. Are we in contact? Kymppi sai.
Yes, Alpha C again. Romeo 10. Alpha, are you in contact? Over. Se negative. Vihollisen vaunu edelleen vastasi siinä vapaa yksisysteemissä taas. Copy. Bravo. Meillä ei havaintoa. Joku vaunu ilmoitti sen tuhoutuneeksi, mutta Bravo is currently at India 6, India 5 line, observing northwest, no enemy contacts at this time. Over. Joo, ei muuta. And Charlie still observing at India 2 towards India 3. Last enemy infantry spotted at India 3, 3 minutes ago. Copy company. Let's disengage from this area. Bravo. Head towards Uniform 8A. Ja se lenkkaili tässä meidän alla olevalla tiellä. Siinä itse asiassa just meni vihollisen kohdustaan vaunu tuonne etelään. Me ei välitä siitä. Otetaan nyt tästä harpaten suurimmalla mahdollisella nopeudella tämän avoimen yli tuonne vastarannalla näkyvään metsään, mikä on pappa 3 ja pappa 4 välissä. Okei, okay, käynnistä. Kilo. Käynnistä. Alpha. Disengage from India 7. Head to Uniform 8. Take the rear guard of the element. Over. Ampuja tähysti sit Southtia. Southti. Kyllä, se Charlie Alma jäsen. Siinä se on. Joo, vihollisvaunu tossa meidän Southissa tossa tiellä, ei havainnu kyllä meillä. Charlie Kilo. Charlie. Once. Yes. Alpha has passed. Ajaja, jatketaan vaan left. Länteen metsän läpi. Edes kivi. Move towards ASR Gustav. Yes, hyvä. Copy. Kakkonen kyppi. Kakkonen kyppi. Oli, se oli Marsu. Company, we will conduct yes. The junction red 2 route towards OP2 and Gulf 1 area. We will have Bravo on point. Up until Gulf 1, we will follow the road. Over. Hotel Alpha. Is this hotel standard? One of my drivers needed to respond in Uniform 8 ASAP. Copy, did he respond just now? Peter. Solid copy, we'll pick him up. Ykkönen lähet. Komppani ottaa ton eteläisen reitin. Haluatko, että edellään tiedostellaan Route Bluta vai siirretäänkö muun tehtävään? Kilo hotel. Joo, me otetaan tää eteläinen reitti, niin... Tällä hetkellä en osaa vielä sanoa, odottakaa hetki. Bravo, Kilo. Bravo. Let's head to Elsa Gustav. Cover the road to southwest and northwest. Ja se tilanne on, että komppania on valinnut ton eteläisen hyökkäysreitin. Siellä on Romeo 3 päässä pidemmälle, niillä ei ollut näitä viholliskontakteja. Jos heidän sijaintinsa ja on mahdollista, niin irtaantuvat niin, että pääsevät täyttämään RP5 ja RP7, mikäli ei seuraa komppanian hyökkäysreittiä Junction Red 2. Ykkönen kyppi. Ykkönen. Mikäli pystytte, niin suorittakaa tiedustelu RP5, RP7. RP5, RP7, ykkönen suorittaa. Jos oli jo paha, niin ottakaa vaan irti tänne näin, missä muutkin on. Sain. Jos paha, irtaannumme. Ykkönen poistuu. Jees, elikkä uudet käskyt. Tiedustellaan RP5, RP7 väli. Still missing one driver. Hotel ID. Pohjoinen reunusta. Elikkä jatketaan suoraan tuota noin kakkonen. Vestiin tuohon tielle, mikä on meidän edessä. Pitkin sinne päin, niin mikä teillä on tilanne siellä Mike Putosella? Tällä hetkellä ollaan siirretty vaan OP2:lle. Charlie. Bravo is almost at ASR Gustav. Mistä se headboard ASR Gustav? Over. OP2 jäti pois poliille. Tätä jalkanakin taistelut. Tien mukaisesti. Kyllä sain. Kilo hotel. Send traffic.
from hotel, my intention is to move the MST forward approximately to junction 27 initially. And then further down along the MSR Lima at approximately 02. Be advised, at this stage the safest location might be Mike 1 south. Over. Onko ja näkyykö mitään etumasemalla? Ei näy, mutta se on jees. Aja jatketaan tien mukaisesti. Mike 1 south. Solid copy. Bravo, Kilo. Bravo. Continue slowly towards junction red. Let's get the rest of the company behind you. Copy. Ten, this is 15. For information, I'm now riding in Bravo 1, a vehicle. Four. Excellent. Bravo 2 moving out. Kilo, Sarli. Set it. Sarli now at the Panzer Gustav. Copy. Bravo is already Oscar Mike towards Mike 2 junction red. Follow them. Over. Pushing it through Mike 2 junction red and junction red 2. Over. Kilo Alpha full strength at uniform 8. Ready to move. Kakkonen. Copy. Take the rear guard of the company Alpha. Over. Copy out. Saavutaan nyt tähän RP7 risteykseen. Otetaan 6 tähän. Romeo 2, mikäli ette pysty. Ei vihollis. OP2 putoaa nytten tykistöön. Kilo Bravo. Send it. I'm observing junction red at this time, ready for orders, over. Keep continuing toward Bravo, continue towards Koi Assembly Area 1 and Golf 1. Establish a battle line sitten at Golf 1 towards the west. Enemy infantry OP2 north. Let's get this show on the road, people. Yes, it's out there. Let's not punch up like this. Let's go, let's go. Charlie, kill him. Charlie, this is Kilo via at Junction Red with the Bravo platoon. Bravo is moving to Gulf 1 and make a battle line there. Your task is to push through them towards OP 2 west side. Enemy infantry north side of OP 2. Yes, ajatan tähän 6 hetkeksi. Fire missile is being conducted, over. So I wait that the Bravo first goes to the Gulf 1. Jätä päälle, mikä kutsutaan tässä. Let's get this picket train out of this damn forest, over. Eli me ollaan nyt tossa RP7 ja Delta 9 välissä, tossa toi kinttu polku. Total damn opposite thing. Tarttiin mennä yli, eikö se on just tässä meidän edessä. Jees, ei havaintoja, jatketaan etelään. Mä tahdin mukaan välttää kiviä.
Yes, seis, aja seis. Peruuta 10 metriä tuohon montun pohjalle siinä. Tää on moottori pois. Ajoneuvosta nousee, jalkasin tähystyy suuntana south, southwest. Yellow hotel. Send it. From hotel new MSP established at RP2, southeast by 1. Jos näkee, niin sitten jää ehdottomasti. Kyllä copy. Eli me ollaan nyt tossa suunnilleen tossa kohtaa Delta 9 northeastin 100 metriä. Me tähystetään tota November 2 ton roadin mukaisesti. Mä näin siinä liikettä äsken, niin tarkastetaan mikä tilanne. Charlie Platoon closing Golf 1 behind Bravo. Fire mission is complete at OP2. But if you can, fire high explosive towards the hill. Ilmoituksia vaan näkyy mitään liikettä. Tossa oli joku... Taisi olla joku rekka tai kuka sinne oli. Ykkönen kymppiä. Ykkönen. Onko se teidän auto, joka tuli tohon noin meidän perään nyt? Ei ole. Ykkönen suoritti tiedustelun RP5, RP7, ei vihollishavaintoa on lähdetty etelään, pyritään kohti Delta 9. Kilo, this is Alpha, shall I push with okay. Charlie? Take their left or right side depending on the terrain. Bravo, Kilo. Copy. Meillä Bravo, oli Jänki 6 tiellä, oli havainto yhdestä kuljetuspanssarivaunosta liikkuen pohjoiseen. Ei muuta raportoituvaa toistaiseksi. Kyppisään. Bravo, Kilo. Bravo. Once Alpha has passed you, proceed to OP2. Over. Jees, ei vihollishavaintoa. Palataan vaunuun ja lähdetään liikkeelle. Kilo, repeat your last. I'm currently at Golf 1 line, engaging enemy to my north, over. Copy, keep engaging. Once Alpha has passed you, proceed to OP2, Delta over. 9, solid 9, copy, I'm waiting for Alpha. Alpha, tähystää Charlie. Objektiivi kolmosen, missä on vihollinen. Alpha on the move. Alpha, Charlie. Kokeile tota, Alpha. Jos oot tuolla Ace Interactionilla, get in, sieltä valitset tuota driverin. Charlie. Alpha, Charlie. No niin, pääsin sisään. Alpha is past Bravo. Kaikki kaikki road. Lähetään. Charlie to move. Saltti. Saltti. Charlie, Kilo. Charlie advancing at OP2. Alpha, Charlie, message for you both, over. Listening. Alpha. Alpha, Charlie. Telaketjuna eteenpäin, tavoite koi, papa 2. Alpha observes indirect at OP2. Delta 9 on nyt tässä meidän oikealla. Sitten on Delta 7 meidän edessä. Tämä on... Tästä tän avoimen yli joo suoraan Southiin. Charlie, this is Alpha. I'm pushing. Copy that. I'm also pushing 200 meters forward because of the arty that is hitting on the east of the OP2. Sitten käännytään tota noin, lähdetään southwestiin tän metsäreunan mukaisesti. Alpha taking far northeast. Vähän riski, jos tuolla oikealla on joku, mutta sellaista se on joskus olisi. Seis, seis, peruuta. Tai tee vaan edes. Ei perkele. Takana mitä?
On, pysäytä. Käänny vaunu ympäri, lähdetään ajan northeastiin pois täältä. Alpha, Sarmi. Alpha. I will take my platoon at the Gulf War and provide overwatch from there. Yes, I'm moving by the Frozen Lake area. And I have one wounded commander. Copy. Pushing behind you. Let me know when you are at Gulf War. First tank is at Gulf War now. Copy. Lähi. Piukkana. Jees, käännytään Southiin eli oikealle. Charlie holding at the Gulf War. So. Hotel tietos. Charlie. Charlie has one wounded tank commander. He's stabilized and we are at Gulf War. Might not be able to heal him at the moment, but later we might need you. We will keep him stable. Yes. Hidastaa vauhtia. I will be moving as fast as I can to Gulf War. Siis pitää vähän harkita. Charlie. Jees, aja eteenpäin 15 metriä, tossa on tommonen syvällä, mä ottaa ajoneuvo siihen. Charlie, at Gulf War. Ready to push soon to PP2. Jees, tää on hyvä. Seis, moottori pois, ampuja tähystys nuorttiin, ampuja ajaja jalkautu. Company, be advised. Possible enemies at Hill 59, east of Alpha, ready to push Koi PP2 from Gulf 4. We haven't secured from OP2 to Gulf 3. How copy? Company, be advised, we have an enemy scout car coming from our rear. Kilo is trying to engage. Romeo 1 sijainti. Katsotaan kohta, nyt on tilanne päällä. Sain. Enemy scout car has been destroyed. Out. Bravo, Kilo. Sit rep, over. Bravo is currently at Hill 27, yes, south, east of Gulf 3, over. D-vaudun, ja sen jälkeen otetaan uudet suuntaohjeet, mihin meidät halutaan. Bravo has engaged and destroyed enemy tanks to our north and waiting for further orders, over. Copy that. D-vaudun oli missä. Kilo, hotel. Eli me ollaan nyt Golf 9 pohjoisessa, Teeva on ollut tien takana tuossa November 2. From hotel, we are bringing up a reserve tank to MSP position, so if any tank blows up, you can find anyone there. Yes. Me vedettiin tottu, joo, peltoa pitkin. Joo, tultiin tossa metsän läpi, käännettiin tossa ja käännettiin takaisin. Joo. Siellä on se hyökkäys. This is Charlie, we spotted an enemy tank nearby Golf 7, east of it at the open. Kunhan radion liikenne vähän matkaa, niin... Right to suit it and it's probably escaped. Vihaisen T-vaunu November 2 etelään 200, mä en tämän piilossa. Spotted at east of Golf 7 at the 200. Open field. Ohjata. Tried to take it out, but miss it. Delta 9, Delta 7 menee vihollishavaintoja, eli Romeo 1 vapana toimittamaan seuraavaa tehtävää. Ykkönen tähystä sitä vaunua ja ilmoita, jos se lähtee liikkeelle. Ykkönen sai. Ja sano suoraan siihen komppaniaverkkoon, jos se lähtee etenemään. Ykkönen sai. Okei, Leinkka, kuuleeko mut sieltä sisältä? Kuulen. Jees, elikkä nyt on käsky, että meidän pitää ottaa asiat, me voidaan tähystää Alpha sitä vaunua. Alpha BP2. Eli otetaan, ajetaan tää vaunu vähän syömättä tuonne metsään.
joku can any of the other platoons push Koi BP2 west? Nähdään se vaunu koko ajan. Bravo is currently pushing Koi BP2 west, over. Copy, observe northwest. One times enemy M13 destroyed, we're advancing, over. Itse asiassa komitea tehdään silleen, päästään helpommalla pakita, seurataan tätä metsän reunaa parista metriä, ollaan vähän ahneita. Eli peruta. Alpha, this is Charlie, we are still holding the Gulf War, and we can observe some way at Gulf 8 and Gulf 6. Company, be advised. An enemy armor has been detected November 2 north. It's not a threat at this moment. Romeo is observing. Out. Nyt sitten otetaan vasemmalle suoraan tuonne metsään. Ampeja tulta. Suunta. Ei tietoa. Tiedoksi vaan. Oli käsiaseita. Jees, aja ja seis. Samta moottori jalkautetaan tähän tähystyssä näistä vaan. Kakkonen, kymppi kakkonen. Ampuja todennäköinen suunta itä. Hetki kakkona. Kilo, this is Charlie. Send. One Charlie tank destroyed because of an most likely enemy tank at Gulf 5. Charlie platoon will advance and check it. Joo, ei nähdä sitä vaunua, eli meidän pitää jatkaa. Charlie lost one vehicle, but you're able to continue. Correct? Yeah, correct. Ohjalle. Siellä uusi alkautus, katsotaan se on seuraava rinna. Enemy armor, Gulf 5, Gulf 4, road. Suoraan. Suoraan, joo. Charlie, hotel. Charlie. From hotel, do you still need medical assistance over? Alpha 2, one casualty from Gulf 4 area. Alpha down to 2 weeks. Jees, tässä kohtaa seis, moottori pois, ampuja saa täystyksen North East, minä ja KMT tiedostellaan jalkaisesti. Hello Charlie, possible enemy tank advancing from Gulf 5 to Gulf 4, trying to get back to the Gulf 4. Enemy armor at Gulf 5, Gulf 4 road. Kilo lead is engaging, I've hit the target, but it's still active. Ja sillä tavoitteena löytää se T-vaunu uudelleen. Kymppi, kakkona. Hetki. This is Hotel. We are currently transporting troops back to positions and we are stand ready to provide medical support for those that need it. Current position for medical support, tarvitaan tänne uusi vaunu. Ilmoita, jos mahdollista, kiloverkkoa. Olisiko. Pitäis olla jossain tosi lähellä, nyt ollaan tarkka. Siellä saa ikkoa suoraan västi. Aukeen toisella puolella. Roma 2 in need of a new vehicle at Recon Point 2. Bravo, kilo. Bravo. Provide north and west security from battle position 2. Yes, and that's coming as Alpha, kilo. No. Alpha down to one proper vehicle. Send it. Se on tota, copy. Then just provide security from battle position 2 as well. Charlie, kilo. Charlie. Strength, over. Jatketaan vielä vähän southwestiin, varmistetaan, että se olisi sama vaan. At least one friendly tank left. Checking the second tank. One tank at least destroyed. Copy. We need to destroy the enemy from Gulf 5 so we can continue to destroy enemy objective 3. Enemy at objective 3. Out. Romeo, this is Hotel. Acknowledged on new vehicle. We'll be moving back to base to get it for you. Mikä tuolla palaa? Näet sen? Nää, tarkistetaan. Katso vestaan.
Joo, ei näy, siinä on puuttiellä. Mut vaunu on liikkunut, se on se meidän tehtävä tehty täällä. Practice Romeo 1. Enemy armor moved from November 2 to north. Current position November 3. Moving north, we lost visual. Jees, eli tilanne, se vaunu liikkuu pohjoiseen, me nähtiin se tiellä, kun se meni tuonne novemberin kolmasalle ja menetettiin näköyhteys siellä. Me niin tota varmaan palataan takas, yritetään tää aukeaa tuonne pohjoiselle tosta Delta 9 vierestä. Takas tuonne RP7 tielle. Citra from Alpha down to one vehicle and one crew member. Aiku kiva, sehän voi tulla meitä vastaan. Clarification, you have one vehicle which has only one crew member, over. Alpha lead, if this is the case, disengage from the area towards the MSP, RP2 area, over. Negative kilo, I have one full manned vehicle and one other vehicle with one crew member. The other tank is operational. Ah, copy that. Charlie got hit. The last Charlie tank got hit from AT at Golf 4, Golf 5. Copy. And the main respawn area only has one tank left. Yes, copy that, company. Let's try to complete our objective 3 and see what we can do afterwards. Company, this is Hotel. There are many tanks still in the main base, and it's possible to teleport via the MSP. Kymppi, kakkonen. Kymppi. Kakkonen sai uuden vaunun. Ollaan tällä hetkellä tulossa kohta objektiive ykköselle, ja jatketaan sieltä sitten toiminta-alueelle. Onko erillistä paikkaa, minne haluatte mennä? Ei ole tällä hetkellä. Alkoi. That lonely crewman with his vehicle, if it's able to move, get him to disengage to RP2, over. Send it. We saw a friendly tank destroyed to our southeast. Just checking that one view. Over. Clarification, it was somewhere between G4 and G5 in the wooded area. Copy. There is a friendly Charlie destroyed here. Yes, edessämme on RP7 tää risteys. Kilo, be advised, Bravo is down to two tanks. One got flipped and destroyed, over. Flipped and destroyed, copy. Contact your admin if you can. Siis
Hidasta, seis. Company, this is lead. We've lost, basically lost the momentum we, at this stage. We'd really need mechanized infantry to take control of the objective 3 area. Let's lick our wounds and destroy enemy targets we see along the MS from Leipzig, etc. Over. Roger, copies. Kilo 15 firing rounds at objective 3, 10 rounds, ETA 8-0 seconds. Sitten seis, ampuja tähystys southwestiin, mä tähystän tuonne suoraan westiin. Other way around, total 15, open them. Alpha 10. Me ollaan nyt tässä November 3 risteyksen edessä. Aika paljon puskaa tuonne southwestiin ensin. No niin, joo. Ajaja, käännetään vasemmalle. Ajetaan tuonne southwestiin 20 metriä, että saadaan paremmin näkyvissä. Eli pois tieltä. Mutta vielä vähän eteenpäin pari metriä. Jees, sit seis. Miks vaan? Kilo auto. Send it. From hotel, we are working on bringing up reserve vehicles from main base up to the MSP. Copy that. Organize that effort as you are doing right now. Excellent work. Bravo, Kilo. Bravo. Your strength? Up to two tanks. Third is coming up right now. Over. Copy. Once you are ready, let's push. To northeast from BP2. Get some eyes on Amazon Leipzig. Over. Yes, ajaa ja lähdetään eteenpäin. Copy. Suoraan Salttiin. Otetaan toi tie. Kilo 15 firing rounds on Yankee 2. 5 rounds, 80 seconds ETA. Maksiminopeus vihollisen T-vaunu meidän lännessä. Maksiminopeus. Alpha BP2 now 2 weeks. I was at Golf 5 observing across north. Stop nothing other but enemy infantry disengaging. Maksiminopeus, sit käänny nopeasti enemy infantry disengaging towards the north. Copy. Once Bravo is moving, take the right flank. Over. How copy, Alpha. Over. Say again, Bravo. Vähän kusista sillä yksin spavnata. Kahdestaan kyllä, nimittäin voidaan tehtävä suorittaa. Kymppi, kakkona. Lähetä kakkona. Kakkonen tällä hetkellä Recon Point 6. Ilmeisesti omat ovat tällä hetkellä BP2. Ymmärsinkö oikein? Okay, hello, where are we at the moment? No joo, BP2 me ollaan tähyymässä. RP2. Kuitti. Siirretään sen vaudun Golf 7. Voiko toteuttaa? RP2, yeah, I saw him. So we are Kilo Bravo. Romeo 1. Joo, toteutapa. I am at MSR Leipzig at this point, ready to move northwest through objective 3, over. If you need a reserve copy that, no contact at this time, over. No contact, do you want me to head north or west, over? West, preferably, over. Yeah, if you need assistance, then just call one of us. I will be working on getting more tanks up here because we are going through them like butter at the moment. Yep. Kymppi ykkönen. Jees, odotetaan sitä lenkkaa. Kymppi. Jees, Romeo 1 löysi vihollisen panssarivaunun sijainti November 3. Romeo 1 myös tuhoutui. Me ollaan takaisin taistelulle noin 10 minuutissa. Pitää odottaa seuraavaa veiviä, että saadaan kaikki tempi. Toista, missä? Okay, the 1015 I just got ejected from the tank. Company be advised, we have had enemy contact somewhere at November 3.
Muistakaa Reveli, että tehän voitte, tai eikö te oottekin tiedustelut, ei mitään. Joo, me ollaan tosissaan tossa RP2, eli Objective 2, niin kuin länteen. Kilo, this is Charlie. Send traffic. Charlie, platoon soon, full in strength at Mike 6. Teidän oma vaunu alkuperäinen. Once you are ready, move through battle position 2 at Gulf 6 towards road 52. Meidän on mukana, joten ehkä se puolta asiaa tai sitten elo. Odotellaan se 1 VB, sen jälkeen lähdetään liikkeelle. 52, copy. Alpha kilo. Mitä se? Tietysti Alpha push through, bravo at Yankee 4. Jos vaunukin meni, sitten voitte mennä tälle. Copy. Hotel, kilo. Neljäs vaunu, johon törmättiin, että ehkä se oli aika kirkolla. Get nice, we have the general area of objective 3 in our control at this time, over. Oltais päästy pakoon, mutta tää on kuulemma niin hiitas kiinni. Voisi näki yläväkeen ollut. Copy. Complete your current resupply efforts prior to that out. Otul copy. Katsotaas, koska se yhdellä reissu tulee. Bravo. Take the road Yankee 3. Head towards Yankee 6, establish a line due north. Mielestäni hyvin, me ollaan spotattu paljon vihollisen liikkeitä, me ei olla kuoltu. Copy. Nyt meidän komppania. Vaunoja kuolee aivan törkeästi, se on ongelma. Kyllä mä reilu minuutti. Ja tulee seuraava respa. En mä tiedä, teemies, paljon meillä on vaunuja vielä tuolla reservissä. En mäkään ole ihan varma respaa, että siis tuleeko niitä vaunuja sinne sitä maankaan, kun me haetaan, mutta siellä oli ehkä joku 10 kunta silloin, kun me aloitettiin. Joo. Kyllä niinku... Mitäköhän, kyllä nyt ainakin 8 vaunua on räjähtänyt, jos mä nyt oon kuunnellut radioa oikein. Alfa kilo. Joo, koko luokkaa varmaan istutaan semmoista. Hitaasti telaketjuna tavoite junction jänki. Alfa. Tällä hetkellä tosissaan komppani on tuolla Objective 3 eteläpuolella. Joo. Taistelee, oli viimeinen tieto radiossa. Näistä lenkkaa nää, Mika, me lähdetään sitten kahdestaan. Katsotaan paljonko se respa aika vielä. Kymppi, kakkonen. 30 sekuntia. Laita kakkonen. Okei, okay, tuodaan vaunu Objective 3:lle, että sieltä mennä poiseen päin. Eti tää aukeaa, mistä päästään sitten vihollisen selusta. Joo. Kymppi sai. Siis koukkaatte siitä Golf 8 ja Golf Jenkki 4 kautta vai? Ollaan tällä hetkellä Golf 8, laitan tästä Objective 3 läpi ja pyritään kohti Recon Point 9, Recon Point 7. Mahdollisesti Recon Point 10, jos aukema siihen löytyy. Ei kun se onkin tuolla. Joo. Jees, se oli Dahlgren, eli eilen kaa. Ei, on täällä toinen. Tuli. Tuli vai missä on? Lenkka. Miksi mä en näe häntä? Toinen, mitä tulee? On väärä mies. Onko? On. Mä yritän Alfa 1 luon löytää. Onks mitään haju, missä se on? Ei, sitä hetkeä oli. Joo, enää meillä. Eipä oikein. Kilo, Charlie. Send it. Charlie on to move at the OP2 at the moment. Copy, proceed to road 5-2. Keep following the road. No, I was talking. Bravo is on your left at Yankee 6. Alpha is proceeding to junction Yankee at this moment with Kilo. We will clear any obstacles, then disengage and follow the company through Yankee 6, November 3, out. Mennään tuolta tuolla iso tietä pitkin tuonne meidän edelliselle hyvällä. 52 November. What? Lost the last part of it. Road 5-2 November 3 area, essentially. We are pushing the company through November 3, November 4. Over. Eli ympäri ja... Joo, ympäri ja sitten itään tiedät. Onks kone käynnissä? Tietääkseni ei. Mulla ainakin näkyy vaan, että seuraava vaihto on jonkin offi uudestaan. Pystytäänkö liikkuu? Katsotaan. Vai otan? On joo, meillä on auto käynnissä. Okei, nyt se on offilla. Joo, nyt tuli pakokaasua, eli päällä vaan. Alfa, hotel. Nyt on jonkin on. Alas.
what's your current position for Alpha 1 right now? 52, vihollista Rod 52 markkereilla. Kyppi sain. Say again, Junction Yankee 2. Junction Yankee, confirm. Charlie, kilo. Ykkönen, kakkonen. Possible enemy contact, road 5-2. Ootteko käynyt recon point 7? Copy that, any specific north or middle of it, or what? Kuitti, mä tuon porukan sinne. Way 1, this is just from Romeo. Copy that. Engage and destroy, proceed towards November 2. Anyway, over. Copy that, yeah, we are on the November 52 marker right now. Kakkonen kyppi. Jos kokeilisit alttaa palaa ja takasin. Kyppi. Kakkonen. Onko kovaa vihollista vai jiipi? Tai siellä on samanlainen IV, PST ja partio. He haluttu tällä vetkellä haluaa haastaa sellaisia vaan. Kyppi sain 50 meters. Tulin takaisin, ei kuulu. Mutta äänen puheen tulleeksi. Joo, mä kuulen sut kyllä. Okei. Okay. Ei mitään, mennään sitten. Charlie Kilo. Selvä, eli itään vaan tietä pitkin. Suora. Charlie Kilo. Bravo, Kilo. This is Bravo, we're being engaged from our northeast. My tank just got hit, over. Enemy infantry or tanks towards November 3, November 2, over. I would assume so, November 3 or November 2. I'm not sure what hit us, probably an ATGM. I had last intel enemy anti-tank patrol somewhere around the area, November 2, Road 52, November 1, November 3. Essentially, to your front right. Charlie, hello. Alfa kyllä. Alfa. Johtaja ajoneuvosta nousee. Ykkönen, kakkonen. Ykkönen. Eli olitte tulossa recon point 7, ymmärsinkö oikein? Kyllä joo. Viimeisin tehtävä oli tähän, tästä November 2 uudelta komppani hyökkäässä, niin varmaan siirrytään. Kuitti. Me ollaan tälläkään saapumassa recon point 7. Kilo, Sarvestista. Sain, me ollaan vielä kaukana, me ollaan Saksukalla. Kilotti, Sarvi, check, send traffic. We are at the Yankee 6 and we have enemy infantry patrol left just next to us behind the hilltop at southeast of Yankee 6. We'll try to press for it. Copy, be advised. Alpha is pushing from Junction Yankee due east towards November 5. Sitten uusi risteys, käännetään vasemmalla. Bravo, hold on. Me ollaan tässä tiellä, joka vie meidät tonne. Bravo, Bravo 1, I think. This hotel, what's your current position, over? Current position is just south Yankee 6. South Yankee 6, copy it up. Kuuluuko ääni? Kuuluu. Viestitään suoraan. Kilo, Sarvi. Send it. Charlie has destroyed the enemy AT patrol at Yankee 6. Position now at November 2. Do we advance? Edes ajoista tielle kiertään vasemmalta. Alpha is coming from your left from November 5 direction. Over.
Copy. So you want us to stay and wait for the Alpha? Hey, once you see them, keep pushing towards November 4. Yes, copy that. Kakkonen. Tästä sitten vaan aukean yli. Bravo, this is Hotel. I'm bringing Bravo 2 driver to your position, Yankee 6. Kakkosella silmät vihollisen vaunuun. Komppa KBP 5 etti Southeastin tietä. Se on tässä hinneille kolmoseen pois puolella. Joo, on kopis. Alpha reaching November 5. Jatka suoraan istiin. Hill 43 pohjoispuoli. Me ammutaan siitä ampujaa juuri pois. Se on tässä Hill 43 poispuolella puolivälitsmäkeen. Jees, jäti elo on hyvää työtä. Ota seis hetkeksi. Jees, eli tilannetieto. Me ylitettiin tuossa MSR Berlinin kohdalla tie. Me ollaan nyt tuossa kukkulan päällä. Romeo 2 tuli tieto. Mitä te ammutte siitä vaan ampujapuolelta? Toteutetaan ihan juuri. On T-vaunu. Tähystä sitä, älä oo Rossi. Siirrytään pois sieltä, nyt onko se eskan uudelle. Tähystä seuraava. Bravo, kilo, sit rep. Over. Meitä ammuttiin tuolta pohjoisesta, tän tien suunnasta. Okei. Eli jatketaan suoraan itään tuohon seuraavalle tien. Kilo, Alpha, this is Charlie. Did somebody order smokes at nearby November 4? Negative Alpha smokes. Must be enemy smokes. Do we have enemy armor detected then? Over. Negative. It's pretty open area and it was like... It looked like a... Yes, edessä tie. Very vasemmalla big smoking. Kakkonen kyppi. And it's now Bravo pushing at November 4. Se on vielä it's alright. Negative. Se päätti lähteä ajelemaan. Heti kun se lähti ajaa, niin mä ammuttiin sitä ampuja pois. Mutta se liikkuu tällä hetkellä kohti objektiivinen nelosta. Company be advised, we have had reports of enemy armor Hill 43 North. Over. Bravo, kilo. Kilo Alpha. Send request I push from November 5 to North. November 6 and then east, November 8, in fast pace. Yes, me ollaan nyt kohta Papa 5 merkillä. Bravo, kilo. Bravo. Once you are at November 4, keep pushing towards November 9, form a battle line. In that general area. Jotte kakkonen. Over. Copy. Lähden kakkonen. Alettiin ottaa suoraan sitä tuulta. Tailgate. Bravo. Take control of hill 29. Sorry. Left or right side, whichever you prefer. Over. Tai haavoittuneena. Copy that. Kyllä se olisi kuollut. Niin no joo, tietysti se on jää kuolta sitä. Kilo Alpha. Did you copy my last? Täystystauon. Say again, Alpha. Can I push north November 6 and then November 8? Alpha, Aperm, be advised, friendly recon has pushed through that general area earlier. Over. Sadly. Siellä on komppanian tämänhetkinen sijainti, ne on nyt tuolla November 9. Joo. Ryhmittäytyy sinne hyökkäykseen objektiivilossa. Me ollaan nyt tossa Papa 7. Kömpi kakkonen. Tässä nyt ei enää vaikka... Mitäs me otetaan toista. Vaan kosketusta. Kömpi kakkonen.
jostain niin. Papaseiskaan pohjoispuolelta. Lähetä kakkonen. Kakkonen alkaa ottaa jotain pienoisen suunta Delta 6 suunnan sieltä, kun piolisen partio taas. Lähetään nyt ottamaan kohti. Sorry pushing through. Bravo. Kohti November 3 ottaa sieltä toisen päin. Kyllä kapis. Kyyppi sai. Eli Delta 6 myös. Kyllä. Oikealle vai vasempaan? Odotamme tähän sitä hetken tässä risteyksessä. Mikäs toi on vihollisen kuljetuspanssari vaunu? Se on PST. Hill 15 firing Hill 43 5 rounds HE. Splash 75 seconds. Sijainti. Sijainti Romeo 2 lead. Havainnoidaan pohjoiseen. Tällä hetkellä nähdään yksi vihollisen kuljetuspanssarivaunu panssarinta ohjuksella. Sijainti sulu 1 länteen 200 tie. Kyppi sain. Ykkönen kakkonen. Lähetä kakkonen. Ykköselle tiedoksi kympelle se on todella se vaunu mitä aiemmin ammuttiin. Ja kakkonen sai. Tällä hetkellä saapuu November 7, jatketaan täältä kohti RP-12. Charlie advances on the hill 29, we will take the southern part of it. Vaunu ilmoitettu Romeo 2. Kilo Bravo. Jäädään tähän nyt vähäksi aikaa, meillä on ihan hyvä asema ja voidaan pakittaa, jos nähdään jotain... Alpha, November 8, observing. Romeo 1, Romeo 2 kuulolla. Jatkossa, jos havaitsette vaunuja, niin ilmoittakaa suoraan vaan koppaverkkoon. Kilo, be advised. Joo, one area, enemy tow detected. On M113, over. Peruta, tee vaan, peruta. Charlie kuuliko ykkönen kakkonen? One enemy tank spotted. Kakkonen RP south east at the road Papa 8 area observing it and trying ykkönen to find it. Ykkönen sai vihaisen T-vaunu Papa 7. Kilo elements be advised. Papa 7 area friendly Romeo 1 is conducting its recon operation at this toista time. Toista ykkönen. Missä kohtaa te olette? Ootteko te siis Papa 7? So double check your targets out. Bravo, Kilo, over. Bravo. Ykkönen, kyp. Sorry, what was your location, over? We're at November 9, observing north, over. Copy. Take right side of Charlie, over. Copy. Ykkönen, kymppi. Alpha observing nothing at Juliet 8 and Juliet... Four area, or... Response are here, so it still kinda works. Yeah, I call the admin. Alpha, kilo. Alpha. Good. Juliet 4, 4 times high explosive fire for effect. Copy, observing nothing there. I just moved to Hill 29er. Lähet observing good splashes at Zulu 5 and 2 county ATGM. I'll copy over. Copy that. Just last info from Bravo about an ATGM in that direction. Is that Romeo, right? Yep. Okay. Yeah, so Kilo, since your MSP has disappeared, so we have a hard time teleporting to get more... We still have one enemy tank nearby Papa 8, tried to shoot it out, but it's still... Yeah, I've never seen this before. Over there. The Charlie, full health. Copy.
I still have intel about there's apparently so, yeah, if, that tank Popeye get Papa our MSP 7. Back, we can get you another vehicle, otherwise... Fires from these hills. Yeah, we don't want I to enter the village itself. I over. I didn't answer yet, so let's see what yeah, they, well, we'll they will do. 15 firing at chapel. Splash in 60 seconds, and yes, that's a war crime. Not in a great hurry to challenge the MBTs again with the BRDM. Yeah, you can see it today a lot. There's a lot of enemy tanks, as I understood. I thought this mission was not very tank heavy. But yeah, we've been trucking up a lot of replacement MBTs because the MBT squads have been literally enemy going tank them coming water. From Papa Egg to Hill 29 by the road. Enemy tanks destroyed. Enemy tank destroyed at Papa Egg. Good job, Charlie. Out. It doesn't seem to be helping the admin call. The mission is almost over, the kill commander said, but... Yeah, I mean, they are approaching the final objective now, so... But I mean, it's interesting. I mean, is the vehicle on the map? Hello, fuck, kill him. Hello. Well, no. Be advised that... Been, but the respawn be advised is. That... Yeah, Romeo 2 yeah, is heading to Juliet 9 at this stage. Prepare to move your platoon yeah, towards Zulu 5, Zulu 2, and block wait. Enemy advances from but, the you know, northwest. Over. If our tanks respawn, might be the vehicle respawn system Juliet the base game has transferred the respawn truck back to the starting area. Oh, maybe. Kilo 15, firing maybe. On objective 4, splash in 75 seconds. I didn't damage it when I parked it here. Yeah, but if you guys want to jump in, we can just start to move back and see if they fix it when we get back. But we can take this tank and go back to base, pick up you guys on BRDM and... Yeah, how many guys... yes, sir. I mean, no point staying here. Oh, well, yeah, the, you can ride on the top of this, so yes, we can hold indeed. It. Link, löytyykö ratkaisua ongelmaa? Anteeksi, komitea. Ei löytynyt. Päästettiin kaikki. Not yet. Mitä? Now is. Company, this is Kilo. Let's conduct considerable amount of right. Let's spend considerable amount of high explosives in the edges of the town and prepare to move northwest of objective 4. Alpha is already has a plan to move to 5 area. This is Charlie, we have one. Tanks and engine damage, we are fixing it. Rest of the platoon is at the forest west of the Papa Egg. West of the Papa Egg, over. Bravo. Tank over here. Well,
My position is east of point 85, north of hill 14. Didn't get your last over. Last over for Charlie to prepare to move towards Juliet 4 and Compton. Is it possible for you to, one of you to grab the tank and drive that back too? Because we've lost some, they said on the radio. So we really need them up there. Yes, sure, I can do that. So we're gonna do like, so where are we heading? Okay. We need to get the tank back to the MSP point. And copy.
then you can just grab your BRDM from there, and I'll take the tank from there and bring it up. Okay, the so we can do a convoy to the respawn point from here. Yeah, yeah. My intention is to move. We just go along the main road. Send it by over. The valley up to like Charlie the, now. Yes, sir. And we can take one with the truck. We'll fall behind. Unit between Juliet 4 and Charlie 5. Right. Looking forward north. All right. GG, guys. Thank you, everyone. It was a bit confusing, but this has been very difficult.